Tervetuloa Emma Gallan viralliseen haastatteluun, Gledos. Kiitos paljon. Kerroit tammikuussa Emman pressitilaisuudessa, että vuosi 2021 on sun duunivuosi ja aiot tehdä paljon töitä. Mitä kaikkea olet jo ehtinyt tehdä? Mä oon jotenkin ollut koko vuoden sellaisessa aidossa niin kuin work modessa. Ei edes välttämättä niin kuin näin fyysisesti, mutta silleen mun pään sisällä. Et joka ikinen juttu, mitä mä teen ja mietin, niin jotenkin väkisinkin liittyy mun duuniin. Millä fiiliksillä tulit tänne? Mä tulin aika rennolla fiiliksiä. Mä en jostain syystä odota paljon. Mä en tiedä, mitä odottaa. Tää on vähän erilainen meininki kuin yleensä, niin ollaan rennolla fiiliksiä. Kuka on sun Emma ennakkosuosikki, jos itseä ei saa äänestää? Behmi. Helposti. Kuvaile vielä illan fiiliksiä yhdellä sanalla. Erikoista fiilistä. Kiitos paljon haastattelusta, oikein hauskaa ilmaa. Kiitos paljon.